Mites kuvaajan näkökulmasta aamujäät siis meni? Nyt tuli semmoista kontenttia, että ette kuule tiekään. Siniverkkarin mies oli yllättävän hyvä kuin maalis. Hakemista nyt oli vähän kaikilla, mutta... Joo, siis totta, vähän tuunataan varusteita, niin kyllä luulen, että tästä lähtee joo. Mutta en lupaa kyllä enää nollaa iltapäiväksi. Musta tuntuu, että tänään tulee molempiin päihin aika tänään paljon. Varmaan, niin mä veikkaan, että 21-22 päättyy sälle. Oliks Kalle hyvä jää? Mitä pitää, mutta sinä niin pitää. Siellä on kunnon kapitaani kyllä. Ai. Itsehän en tätä yhtään tosissaan ottanut ja joulukuussa varasi HPK jäähalli ja kävi luistelemaan siellä. Oltiin HPK luisteluopettajakin. Oikeesti? Oli 1.5 tuntia veitsille luistelua. Ja sitten vaatii, että no ei siinä mitään, täytyy varmaan tämän. Mä oon käynyt kerran viikossa pelastamassa Entsä-porukassa lätkää. Mä oon ollut ihan purjeissa siellä. Mä en saisi kiekkoa siellä, että ei se kyllä mitään opettanut, mutta... Joo. No mä oon käynyt katsoa pari peliä. Mitä tässä on aikataulu ja plääni? Mites koutsi? Hyvältä näytti, hyvältä näytti. Hyvä säpinä, eiköhän tästä ihan hyvät gameit saa aikaiseksi. No hauskaa oli nyt jo. Kyllä. Ja meidän maalivahti oli kyllä, niin kuin näkyy, niin yllätti oli musta töissä kyllä joo, ihan joo, selvästi. Joo, painettiin pyyteetöntä siellä, mutta on tuo meidän puolustus sen verran hyvä, että jos mulla yksi tai kaksi menee, niin mä oon ihan hyvissä ja voidaan siniverkkari miehetä lounaan, kun löytiin vetoa, kun me päästään enemmän maaleja. Ja miltä näytti Söde? Tos mä kattelin tuot meininkiä ja tuli semmoisen johtopäätöksen, että tänään tehdään hyvää, tästä tulee hyvää. Jees, loistava.